Kun seuraava minuutti pyörähtää käyntiin, sun tulee esitellä sun Ouroboros tatuointi läpi kaikki asut, mitä sä sitten tiedät, mitä sulla tulee siitä mieleen. Ei mulla tosi siitä mitään muuta mieleen, koska se on vitu hieno. Minä en ota tatuointeja sen takia, että niillä ei ole syvällisiä merkityksiä, vaan siis kun ne on hienoja. Mut, hyvät lapset.